missä nyt on niin nämä siniset kontit, sanotaan toi toinen kontti tuossa, niin sen taakse laitetaan retkibussit niin kyltitettäväksi ja valmiiksi, ja kun ne on valmiit, niin ne vedetään tuonne eteen. Siellä on ruudut kanssa, ja sinne mahtuu noin 15 bussia sinne eturiviin. Niin ne vedetään sinne, ja niin silloin Sutle-asiakkaat, niin heidän ei tarvitse ollenkaan pyöriä sitten tässä retkibussien paikalla, vaan he kävelevät tuolla edessä, kun näkyy tuommoinen punainen väylä siellä ihan merenrannan rannassa, niin siitä ne kävelee tuonne, missä on tuo iso mainos Welcome to Helsinki, ja sitten kääntyvät siitä oikealle ja tulevat sitä kautta sitten tänne Sutle-busseille. Se on toiminut tosi hyvin. Tämä muutos Herneseessä tehtiin viime kesälle. Täältähän purettiin rakennuksia pois ja niin poispäin. Ja tästä tuli aivan fantastinen, että tämä on ollut todella hyvä paikka operoida. 30 bussia voidaan ottaa yhtä aikaa tuonne sisään ja saadaan hirveän kivasti ja nätisti ne sitten siitä liikenteeseen. Ja sitten tämmöiset vaaratekijät juuri, että jos Sutle-asiakkaita pyörisi sitten siellä retkibussien välissä, niin ne on minimoitu, mikä on totta kai hirveän tärkeää. Ja tämä on tosiaan se Herne C, ja tässä tämän keltaisen auton takana, niin tuossa oikealla näkyy noin mustat portit, niin siinä on ne portit, mistä assistantit ja oppaat ja bussit tulevat